hyvä ollut olla, kun ei ole tehoja tarvinnut tehdä. FPS on matsit silti voittanut, vaikka vähän on ollut vielä tehot piipussa muilla kentällisillä, kun tosiaan ykköskentällinen on ollut, voin sanoa, Divarin paras kentällinen alkukaudesta. Sokkaattaa ensimmäisen peiton Makkonen, siinä lähtee hakemaan omaa laukaisua Janne Makkonen, joka on erittäin juonikas. Vähän niin kuin FPS turkulainen, voisi sanoa. Mielenkiintoinen Oho. Poiminta, ja sitten tulee yllättävä maali, ja Jaakkolakin jää sitä katsomaan. Itse katsoin tilastoja, joten sinä saat ottaa nyt kiinni. Ja itse asiassa me kun näemme täällä hidastuksen, niin pohditaan vähän tuota maalia. No ihan puhdas verinen oma maalihan se oli. Joo, nyt kävi kyllä FPS mun mielestä omia maaleja pitäisi ollenkaan olla, että se on aina, että no, me lähes aina, siinä on pieni, oho. Kun sitten tulee tasoitus maaliin, nyt FPC sekoilee kyllä omassa päässä aika totaalisesti, Robert Andersson tasoittaa tämän. Elomaa, ja nyt Elomaalta huolimaton syöttö Havia. Tarjoaa Hyytiäiselle, Hyytiäinen ei tuosta erehdy. 2-1 taululle, ja on kohtalaisen viihdyttävä ainakin maalimäärän suhteen on tämä ottelu ollut. 3-21 pelattu FPS. M-team-kapteeni. Hyvä syöttö. Ja sitten pallo menee maaliin. Kyllä nyt tulee kyllä maaleja aika vähän helpon näköisesti tämäkin jotenkin menee. Kaukalo laidan ulkopuolella ja Sokka siellä vähän päätään pyörittää, että rikettäkin olisi ollut. Hyytiäinen pallon takana. Sokka. Hyytiäinen ampuu pienestä kulmasta Savolaisen peitto. Onnistuu. Sitten menee pallon maaliin. Etukulmasta ampuu Sokka. Ja jos nyt FPC:n päähän on tehty helponnäköisesti maalia, ja nyt lipsahtaa sitten vähän helponnäköisesti Straubhaarin taakse. Sanoisin, että siinä oli hyytiäinen. Kohta sekin ylivoima. Kuihtuu, mutta ei kuihdu, vaan ylivoimalla Savolainen tasoittaa tämän ottelun 3-3. 3 sekuntia jää Stenforsin rangaistusta jäljelle, ja näin sitten, kun hetkellisesti jo näyttää, että FPC selvittää. Ja nyt tulee kyllä mailaa ja kieltämättä kyllä. No, olisin melkein voinut jäähyn tuosta viheltä. Ja ehkä ei nyt sentään rangaistuslaukausta, mutta kyllä siinä aika varmassa paikassa oli Hyytiäinen, niin jos siitä oli pystynyt syöttämään. Joo, siellä Hyytiäinen aivan yksin takiksille. Havia sinne yritti syöttää, tai olisi syöttänyt, mikäli maalilöinti tuli. Hyvästä paikasta FPC vapaalyönti. Hyytiäinen ampui ja ampui pallon maaliin. 4-3 johtoon siirtyy FPC ajassa 14-06 toista erää, eli 34-06. Havia on siellä kulmassa. Sokka. Ja nyt on sitten samassa linjassa Hyytiäinen ja Pensikkala. Sokka. Pensikkala, ja siellä on sitten maali. Pensikkala tekee tämän ottelun 5. FPC maalin oman divariuransa toisen maalin. Ja sitten yksinkertainen kuvio toimii. FPC ylivoimalla 5. Sitten maali edustalle, mutta Hyytiäinen pääsee iskemään vastaan. Olisiko siinä sitten hattutempupaikka, niin Hyytiäiselle ei ole, mutta Aleksi Havia iskee maalin. Iskee FPC:n 6-3 johtoon, ja jälleen yksi
Yksi maali tälle FPC:n ykköskentälliselle. Hienosti sijoituttu Havialta. Siellä Valjakka mahtuu pelaamaan tähänkin, jos on ensimmäistä peliä pelaamassa, niin on pelannut jo hyvin tänään. Laukkala Valjakkaa, nythän ahtaaseen paikkaan ajaa, mutta hyvin pelaa itselleen tilaa. Tikkanen ja kauniisti tehty maali. Nyt oli hieno M-tiimin maali. FPC:n puolustus pelataan halki poikki ja pinoa, ja siinä ei enää sitten Samonenkaan mahda mitään, kun M-tiimi. Mutta nyt Tikkanen hukkaa sitten pallon ratkaisevalla hetkellä. 15 sekuntia jäljellä. Nyt tulee kiire M-tiimille, mikä se kaksi maalia meinaa tehdä. Savolainen hakee syöttöä. Ei pysty. Nyt tuo syöttö menee perille ja Makkonen naulaa. Makkonen naulaa. 12 sekuntia jää peliaikaan jäljellä, kun Janne Makkonen... Sitten yhden maalin johtoasemassa on FPC, ja on kyllä aivan hirvittävä tästä lopusta tulee. Ja nyt täytyy itse katsoa, että aloituksetkin menevät kohdilleen. Sokka häviää tuon aloituksen, viimeinen 10 sekuntia käynnissä. Savolainen vielä käynnistyy rekillä. Kuka lähtee ampumaan ja pallo on maalissa? M-team on tasoittanut tämän matsin. Kyllä FPC:lle heikkoja ovat nämä ottelun loput, jos 6-5 vastaan vastustaja painaa. Nyt on ottelu tasaan 3 sekuntia ennen loppua. Stenfors. Sokka. Nopeasti pallo sitten Havialle sinne kulmaan. Havia. Stenfors. Stenfors, siinä olisi ehkä voinut lähteä jo kokeilemaan. Nyt menee sitten Sokan laukaus. Sieltä. Syöttö perille ja Forsman ratkaisee tämän ottelun. Siinä vähän onnekkaasti tuo Sokan syöttö menee sieltä jonkun M-team pelaajan jalkojen välistä Forsmaneen, mutta Forsmanin viimeistely on sitten kyllä hyvä. On, siellä saatiin. Pallo saatiin hyvin vastustajan alueella, vaikka kerran menetettiinkin, niin sitten uudestaan vaan ja haetaan sinne ja pelataan niin sanotusti rohkeasti. Rohkeasti ja yritetään sitä maalia, niin. No ei tarvinnut odottaa, että pelaa 3-4 minuuttia, kun tekee ekassa vaihdossa maali. Siihen ratkeaa tämä matsi FPC vaikeuksien kautta jälleen voittoon. 7-6 lukemin jatkoajalla.